No niin, tervetuloa kaikille Digital Booker-webinaarin ja tosiaan pahoittelut tämän viivästyksen johdosta, eli puolella tunnilla nyt ollaan aikataulussa jäljessä kaikki ei nyt ilmeisesti ole päässyt paikalle, mutta me nauhoitetaan tämä webinaari ja jaetaan vielä sitten tämän nauhoite sitten kaikille osallistuneille. Joo, ja mun nimi on tosiaan Markus Jokela ja toimin tässä Digital Booker asiakastuessa muun muassa. Eli joidenkin kanssa on varmasti ollut yhteyksissä jo aikaisemmin ja toivottavasti joidenkin kanssa sitten jatkossa ollaan vielä enemmän yhteyksissä. Tässä webinaarissa olisi tarkoitus vähän tutustua sitten ryhmätunnit ja tapahtumat osioon, että miten Digital Bookerissa voidaan sitten luoda tällaisia ryhmätunteja ja kursseja, että saadaan sitten pidettyä esimerkiksi tämmöisiä liikuntatunteja tai sitten liikuntakokonaisuuksia kurssien voimalla. Mä keskityn nyt tässä webinaarissa pelkästään näihin ryhmätunteihin ja kursseihin, eli ei katsota kauheasti muita Digital Booker-ominaisuuksia tässä. Yleisesti, jos lähdetään liikkeelle tästä asiakasnäkymästä, eli miltä se näyttää sitten asiakkaiden suuntaan, kun on tällaisia ryhmätunteja ja kursseja, niin tosiaan täällä mulla on ryhmätunteja listattuna jonkun verran täällä mun järjestelmässä, eli Passeli Sport Centerissä. Täällä näkyy siis ryhmätunnin nimi, paikka, missä se pidetään, ja sitten työntekijä. Paikka ja työntekijä sinänsä on vapaaehtoisia, että näytetäänkö, ja sama juttu osallistujamäärien suhteen. Osallistuja voi olla sitten niin paljon kuin sinne laitetaan vaan maksimimääräksi, eli siellä voi olla ihan 1–2000 osallistujaa. Jees, eli siirrytään tänne admin-puolelle, eli tänne puolelle, mistä kaikkea sitten hallinnoidaan. Kun lähdetään liikkeelle, että ryhmätunteja voidaan pitää, niin App Storesta pitää olla aktivoituneena Tunnit-niminen sovellus. Jos halutaan pitää sitten kursseja, eli kursseilla voidaan yhdistää useampi tunti yhdeksi kurssiksi, eli vaikka 5 tuntia, ja se halutaan liittää tällaiseen kurssiksi, eli kun kurssiin ilmoittautuu asiakas, niin asiakas ilmoittautuu kaikille 5 tunnille kerralla. Lähdetään tuosta tunneista liikkeelle, eli kun se on aktivoitu, niin täällä vasemmalla näkyy sitten tuntityypit. Ja kaikki lähtee liikkeelle siitä sitten, että tuntityyppi perustetaan tänne, eli se on niin sanottu template, mitä sitten luodaan tuonne kalenteripuoleen, jotta se tulee varattaviksi. Ja me voidaan tuosta lähteä ihan plussasta luomaan uutta tuntia. Otetaan nyt aerobikin alkeistunti esimerkiksi. Ja valitaan ryhmä, mihin se liitetään. Laitetaan se tuonne Jumpat-nimiseen kategoriaan. Ja tänne voidaan sitten kirjoittaa vielä kuvausta. Ja voidaan laittaa väri, minkä näköisenä sitten se näkyy siellä varattavina ja kalenterissa. Ja lisäksi, jos nämä halutaan linkittää sitten johonkin resurssiin, niin eli resurssilla voidaan pitää esimerkiksi, jos on voimistelusaleja, niin voidaan se linkittää tiettyyn voimistelusaliin, että se pidetään siinä määritetyssä voimistelusalissa, missä se on tarkoitus pitää. Sillä tosiaan hallinnoidaan vähän sitten tuplapuukkauksia myöskin, että jos on vaikka useita tunteja ja useita tuntien pitäjiä, mutta ei ole kuin 2 jumppasalia, missä niitä voi oikeasti pitää, niin silloin kannattaa resursseja hyödyntää. Että sitten ei tule sitä tilannetta, että 3 työntekijällä on tunti samanaikaisesti. Ja määritetään vielä täällä työntekijät välilehdellä, että urheiluohjaajat Olli ja Jaana pitää näitä tunteja. Uudelleen. Näin.
Ja nyt kun on sitten Aerobikin alkeistunti perustettu tänne tuntityypiksi, niin siirrytään kalenteriin. Ja täällä nähdään nyt sitten urheiluohjaajien, mä oon Olli-ohjaajana kirjautunut sisään, niin nähdään Ollin oma kalenteri. Ja voidaan sopia, että keskiviikko aamusti pidetään 9–10 tämä tunti. Valitaan täältä välilehtitunti. Toi varaus on tosiaan sinne palveluihin liittyväinen, niin sen takia mulla näkyy nyt toi varauskin, mutta jos pidetään pelkkiä tunteja, niin sitten tässä on vaan pelkästään toi tunti kohta, kun luodaan näitä varauksia. Eli valitaan tuolta Aerobikin alkeistunti. Siellä onkin jo resurssikin määritetty, eli joukosali Kiekurossa pidetään se ja 9–10. Jos olisi sitten kesto vähän pidempi tai lyhyempi, niin niitä voi sitten hallinnoida tästä ihan, että saadaan kesto sellaiseksi kun halutaan tai pitää olla. Jos on sitten toistuvia tunteja, niin kerralla voi sitten perustaa useampia tunteja. Esimerkiksi jos Aerobikin alkeistunti nyt sitten joka viikko toistuu aina keskiviikkona 9–10, niin laitetaan tuohon joka viikko toistetaan ja valitaan päivämäärä mihin asti se halutaan toistaa, niin pistetään pariksi viikoksi eteenpäin, niin nähdään kun selataan kalenteria, että sieltä löytyy Aerobikin alkeistunti nyt sitten näiltä viikoilta. Ja tosiaan osallistujamäärää, niin sen pystyy hallinnoimaan sitten tässä listassa, eli tosiaan siellä on 1 aina tonne 2000 asti. Jos asettaa tänne minimimäärän, niin sillä voidaan sitten että hallinnoida tällaista tilannetta, että laitetaan tuohon minimimäärä vaikka 2 ja sitten se deadline, että milloin se tarkistetaan, että onko tuo minimivarausmäärä täyttynyt, niin se tarkoittaa sitä, että jos on tuon alle tuon minimimäärän osallistuneita, niin se perutaan tällöin deadline-ajankohtana automaattisesti ja asiakkaille lähtee automaattisesti viesti, että nyt tunti on peruttu, että osallistuja ei tullut tarpeeksi. Yes. Ja nyt jos sitten katsotaan tänne asiakkaan varausnäkymän puolelle, niin täällä tosiaan nyt päästään tai huomataan, että täällä näkyy nyt tämä Aerobikin alkeistunti. Se näkyy punaisella 0, eli 0 osallistujaa on tällä hetkellä ja se punainen väri tarkoittaa juurikin sitä, että siellä ei vielä tarpeeksi ole sitä osallistujaa, että se pidettäisiin. Se muuttuu vihreäksi sitten, jos minimimäärä on täyttynyt ja se pidetään. Täällä tosiaan näkyy sitten infopainikkeessa tuo kuvaus, mikä kirjoitin sitten mukaan vielä tähän tuntiin. Ja osallistumaan sitten pääsee ihan varapainikkeella ja mulla on nyt tässä kirjautumispakko tässä varauksen teossa. Otetaan se itse asiassa pois päältä, niin saadaan tehtyä noita testivarauksia vähän helpommin, eli sallitaan tuolta varaukset ilman asiakastiliä. Näin ja varataan aika. Näin. Ja se miten sitten tämä näkyy sitten nämä teillä sitten siellä kalenterissa, että pääsette seuraamaan sitä hieman, että ketä on osallistunut näille tunneille. Niin täältä tosiaan nähdään nyt osallistujamäärä, että se on 1/10. Täällä näkyy nyt osallistuja, eli tämä mun luoma osallistuminen omalla nimelläni. Ja jos siirrytään nyt, katsotaan toista, missä on vähän enemmän näitä osallistuneita, että miten ne näkyy sitten täällä listassa. Eli tämä on samalla osallistujalista. Tämä voidaan tulostaa. Jos halutaan, niin osallistujalista saadaan printattua ulos. Esimerkiksi jos halutaan sillä sitten seurata vähän, että ketä on oikeasti saapunut paikalle ja ketä ei.
mä suosittelen aina että niitä käytetään näitä vahvistuksia, eli nyt ne on kaikki täällä huutomerkkitilassa, eli tarkoittaa sitä, että osallistuminen on vielä vahvistamaton, mutta jos nyt tunti sitten tämä joogatunti nyt pidettäisiin ja Kalevi osallistuu, niin myös Anna ja Marko, niin voidaan ruksata heidät aktiiviseksi tunneille. Mari jätetään vielä tuohon vahvistamattomiin, että päästään sitten seuraamaan, että kokonaisosallistujamäärää, että kuinka moni on oikeasti saapunut paikalle ja kuinka moni on jättänyt tulematta. Tuo on hyvää hyödyllistä tietoa sitten tulevaisuutta varten, että noita seurataan. Varsinkin jos jokin käyttää varaa, jos vaikka tämäkin jooga, niin tässä oli 10 paikkaa vapaana, niin jos se täyttyy hyvin usein, että se on haluttu tunti, niin sillä voidaan vähän kiinnittää huomiota, että ketä on sellainen henkilö, ketä paljon tekee helposti varauksia, mutta ei kuitenkaan osallistu ja täyttää näin ollen paikan sieltä, että joku muu sitten jää vaille osallistumista. Ja jos haluatte seurata maksuja myöskin Digital Bookerissa, niin täällä on tosiaan lisää maksukohta, eli täällä voidaan myös kirjata käteismaksuja. Tunnilla voi olla hinta, mulla nyt tässä kyseisessä tunnissa ei ole, mutta jos on vaikka 10 €, niin voidaan tallentaa maksu siihen, niin täällä näkee sitten, että Kalevi on maksanut käteismaksulla 10 € osallistumisensa. Jos taas sitten haluatte tällaisia prepaid-kortteja myydä, esimerkiksi 10-kortteja, niin te voitte myydä niitä suoraan tässä osallistumisnäkymässä. Toki voitte myydä suoraan käyttäjähallinnan takaa tai sitten ihan prepaid-kortti toiminnossa. Eli myydään nyt Annalle sinne 10-kortti. Tuossa on hinta 120 ja voimassaoloaika on toi 52 viikkoa, eli vuoden eteenpäin ja tästä päivästä eteenpäin. Ja nyt kun Annalla on prepaid-kortti, niin nyt tämä maksun kuittaminen on hieman helpompaa vielä, eli voidaan tuosta vaan ruksata, että käytetään 10-kortista 1 kerran maksu. Näin, ja nyt nähdään täällä, että 10-kortista on 1 kerta käytetty. Anna pystyy nyt myös seuraamaan itse siellä omalla, jos hän kirjautuu tuonne järjestelmään sisään, niin hän näkee, että hänellä on 9 kertaa vielä käyttämättä siitä 10-kortista, mikä on myyty. Ja tilanteissa, joissa sitten tulee nopeita muutoksia, esimerkiksi, että ryhmätunnin pitäjä on vaikka sairastunut ja tunti pitää perua, että korvaavaa ohjaajaa ei saada, niin täältä pystyy myös lähettämään suoraan viestin kaikille osallistuneille. Eli täältä löytyy 3 kuvaketta. Tuossa oli tuo tulostuskuvake, missä nähdään se osallistujalista, saadaan printattua ulos. Tai sitten tuossa puhelinkenttä, eli voidaan lähettää tekstiviesti kaikille osallistuneille. Ja tuohon voi sitten kirjoittaa tekstiviestin sisällön 154 merkkiä maksimissaan. Näin. Ja tuosta sitten painetaan lähetä, niin viestit lähtee järjestelmästä asiakkaille. Toki se edellyttää, että vastaanottajilla on sitten puhelinnumerot kerätty tuonne talteen. Ja jos halutaan sitten sähköpostilla lähestyä käyttäjää tuosta tekstiviestistä muuten, että siinä on ihan normaalit tekstiviestimaksut, mitä meidän järjestelmässä on, että jokainen lähetetty tekstiviesti on 8 senttiä kappale plus ALV. Ja jos ei ole noita tekstiviestipalvelua aktivoituneena, niin sen saa tuolta päävalikon hallintanäkymistä aktivoitua sieltä viestitysasetuksista. Mutta joo, toki eli jos haluatte lähettää sitten sähköpostilla viestin yleisesti, niin täältä näkee kaikkien osallistujien sähköpostit ja kopioi leikepöydälle, niin
saadaan tuo osoitelista tuohon tekstimuotoon, mistä voi sitten kopioida suoraan siihen omaan sähköpostiohjelman vastaanottajakenttään. Kannattaa muuten sitten käyttää ihan, kun lähettää viestejä, niin kannattaa käyttää siinä vastaanottajan piilokopiokenttään siinä, jotta muut osallistujat eivät näe toistensa sähköpostiosoitteita. Jotkut saattaa hieman harmistua siitä, jos sähköpostiosoitetta jaetaan myös toisille, niin sen takia se piilokopiokenttä on hyvä tapa sitten, että kukin näkee vain omansa osoitteensa. Joo, ja tosiaan näin sitten, että näitä tunteja pystyy hallinnoimaan, ja mulla on täällä monta eri tuntia eri värikoodilla, eli kun laittaa vähän tunnistettavaa väriä, että mikä väri vastaa mitäkin, niin saa vähän elävöityä, saa vähän värikkyyttä tuohon kalenteriin ja myöskin tähän varausnäkymään, että nähdään, että erilaisia tunteja on eri värikoodilla, niin helpottaa ehkä sitä selaamista. Ja osassa niin kuin näkyy, niin täällä näkyykin tämä hintatieto mukana, eli esimerkiksi mä oon laittanut Naurujoukan 15 € hinnan mukaan. Meiltä on tulossa tuossa myöhemmin tässä keväällä, niin on tulossa verkkomaksutoiminto mukaan, ja tosiaan sieltä sitten saa pyydettyä vaikka, tai jos haluaa, niin voi myydä osallistumisen suoraan tässä varauksen yhteydessä, että asiakas pääsee maksamaan sen oman osallistumismaksunsa vaikka verkkopankkinsa kautta varauksen yhteydessä. Eli sellaista on tulon päällä, mutta ei vielä julkaisuajankohtaa ei ole tiedossa. Joo, ja sitten voitaisiin tutustua hieman, eli tässä oli nyt oikeastaan toi tuntityyppi ja ryhmätuntien pitämisen. Näitähän voi siis ihan pitää vaikka kauneusiltoja tai muuta vastaavaa, että mihin kerätään osallistujia, vaikka sitten omat pikkujoulut tai vastaavaa, että ihan mihin vaan ryhmäosallistumisia tarvitaan, niin sitä voi käyttää juurikin siihen, että ei nyt tarvitse olla liikunnallisia ryhmätunteja just niin, kun tässä mun ohjeistuksessa on, eli voi käyttää ihan mielikuvituksen mukaan sitä ryhmää osallistumista sitten kaikkialle. Jos halutaan muuten markkinoida sitten suoraan jotain tiettyä viestiä tai tiettyä tuntia, niin helppotapainen markkinointiin, niin esimerkiksi jos mä haluaisin nyt tätä aerobikin alkeistuntia, keskiviikon aamun tuntia viestittää sitten eteenpäin, että osallistukaa tähän, että nyt on uusi hieno tunti tullut, niin tuolta kun painaa tuonne varaa-painiketta hiiren oikealla, niin sieltä voi sitten kopioida linkin osoitteen. Ja se, missä tätä voi sitten hyödyntää tätä linkkiä, niin taas tuolta noin. Niin te voitte laittaa sen vaikka sähköpostimarkkinointiin mukaan. Eli, ja kun se on siellä sähköpostissa suora linkki tähän, niin näin helposti saatte sitten suoraan, että sitä linkkiä klikkaamalla asiakas pääsee sitten ilmoittautumaan juuri sille oikealle halutulle tunnille, mistä viestitetään. Eli niin kuin nähdään, niin mä avasin sen linkin, minkä mä kopioittin, niin siihen tuli suoraan tämä vahvista varausikkuna. Ja tähän nyt tarvitaan sitten enää nimiä, sähköpostiosoite ja puhelinnumero ajan varaamiseksi. Tällöin sitten ei tarvitse ohjata aina asiakasta sinne suoraan, että mene sinne ryhmätunnit ja etsi se oikea tunti sieltä, vaan voidaan noin kohdentaa se markkinointi sitten suoraan oikealle tunnille. Yes. Ja sitten voidaan vielä katsoa näitä App Storen lisäominaisuuksia, mitä löytyy tunneille. Eli on odotuslista. Odotuslista on 4 € plus ALV, eli 3,99 €. Ja se pitää sisällään tosiaan sen, että jos siellä on 10 osallistumispaikkaa siellä tunnilla, niin kun se 10 täyttyy, niin sinne pystyy silti ilmoittautumaan mukaan, mutta se tulee sitten odotuslistalle tämä 11 osallistujaa ja hän pääsee sitten jonolistan ensimmäiseksi ja 12 on sitten jonolistan toinen. Jos sieltä tapahtuu peruutus, jokin käyttäjä peruuttaa oman osallistumisensa, niin silloin sitten jonon ensimmäinen aktivoituu automaattisesti sille tunnin osallistujalistalle. Ja kaikki viestitys tapahtuu automaattisesti, eli teidän ei tarvitse pitää yllä tätä listaa
manuaalisesti, että ketä on perunut ja ketä ei, vaan kun sieltä peruutus tapahtuu, niin automaattisesti tosiaan se aktivoituu se jonon ensimmäinen sinne ja tämä, ketä pääsee sitten mukaan tähän tunnille peruutuspaikalta, niin hän saa siitä viestin, että nyt on hyväksytty tunnelle odotuslistan kautta. Ja toki siitä osallistumisesta sitten lähtee tietysti, jos jonotuslistalle ilmoittautuu, niin tämä ajanvaraaja, ketä tänne odotuslistalle päätyy, niin hän saa viestin, että kuinka monessa hän on jonossa. Että onko hän ensimmäinen vai toinen tai kenties 10 vasta ilmoittautuneiden joukossa. Yes, ja sitten on vielä kurssit ominaisuus, mikä liittyy vahvasti näihin tunteihin. Eli jos halutaan pitää esimerkiksi joogakurssi, ja mulla onkin tässä valmiina tällainen esimerkki, ja ensiksi lähdetään siitä, että täältä ratasvalikosta, eli pitää olla sieltä App Storesta se kurssit-ominaisuus tosiaan aktivoitu, ja täältä kalenterisovelluksen ratasvalikosta löytyy kurssit-toiminto. Ja täällä tosiaan sitten perustetaan ensiksi se kurssi, mikä halutaan luoda. Eli esimerkiksi tuohon nyt alkeiskurssi. Ja sen jälkeen sitten täytetään tarkentavat tiedot, eli voidaan antaa kurssille kuvauksia. Ja siihen voidaan vaikka tuohon kuvaukseen listata kaikki tunnit, että milloin niitä pidetään, jos halutaan esimerkiksi antaa siinä kurssin ilmoittautumislomakkeella sitten jo, tai siinä kurssin tiedoissa, että milloin näitä kursseja pidetään tai tunteja tämän kurssin sisällä. Eli ne voidaan kaikki kirjoittaa tähän kuvaukseen. Ja täältä sitten laitetaan vielä, että se on näkyvä asiakkaille. Ja mihin asti siihen otetaan varauksia. Ja tallennetaan tiedot. Eli nyt mun on perustettu tuo alkeiskurssi joogaan. Nyt enää tarvii sitten kalenteriin käydä perustamassa näitä erilaisia tunteja tänne. Ja kun mulla oli se varausdeadline, oli tähän helmikuun viimeiseen päivään, niin pidetään sitten ensimmäinen tunti vasta maaliskuun 1. päivä. Otetaan tuolta sauna jooga. Ja otetaan sinne toinen vielä. Naurujooga. Näin. Ja tuosta sitten käydään, eli nyt kun tämä tunti on perustettu, niin se käydään linkittämässä siihen kurssiin, että se kuuluu tähän alkeiskurssi joogaan nimisellä kurssille. Näin tallennetaan ja siirrytään vielä tuohon seuraavaankin, eli tuohon naurujoogaan ja lisätään sekin tänne kurssiin, mikä äsken luotiin. Näin. Ja nyt tämä huomataan niin kuin kalenterimerkinnästä jo heti, että siinä lukee ensiksi se kurssin nimi ja sen jälkeen tunnin nimi. Eli näin nähdään siinä kalenterissa suoraan, että mikä tunti on missäkin kurssissa sitten linkitetty. Ja miten se sitten näkyy täällä asiakaspuolella? Niin mennään tähän kurssit varausnäkymään, eli kurssit on aina omassa varausnäkymässään, eli ei ole samassa, missä nämä ryhmätunnit on. Ja täällä nyt näkyy sitten osallistujamäärät ja sitten nuo ajankohdat, eli milloin ensimmäinen tunti pidetään ja milloin viimeinen tunti pidetään. Ja jos nyt mä haluaisin sitten osallistua tuohon alkeiskurssi joogaan, näin. Ja nyt osallistuminen näkyy täällä ja
siellä on yksi osallistuja. No, kun katsotaan sitten kalenteria, niin täällä näkyy, että nyt on saunajoukossa ja naurujoukossa on yksi osallistuminen täällä mukana ja se olen minä. Nämä tunnit, mitkä on kursseihin linkitetty, niin ne ei ole sitten varattavissa täällä erikseen yksittäisinä tunteina. Eli ne ei löydy täältä ryhmästä ollenkaan, koska ne on linkitetty tuohon kurssiin pelkästään. Eli silloin tunneille voi vain ilmoittautua kurssien kautta. Se mitä tuossa sivusin jo aikaisemmin, eli näitä viestitysasetuksia, niin täällä on tosiaan tuntien osalta on tosiaan omat viestitysasetukset, että miten lähetetään mikäkin viesti. Eli esimerkiksi tunnin vahvistusviesti, ilmoittautumiset on mahdollista lähettää sähköpostilla tai tekstiviestillä tai molemmin tavoin, niin kuin mulla on täällä valittuna. Tunnin perumisista sama juttu, eli jos poistetaan tunti tuolta, tai jos perutaan toi tunti kalenterista, niin mä voin itse asiassa näyttää, miten se perutaan sieltä. Eli jos nyt mennään tähän päivään ja tämä tunti haluttaisiin, no itse asiassa ei viittitä perua, kun siellä on noita vahvistuneita osallistumisia, mutta täällä esimerkiksi Suomisen klassisen joukan tunti perutaan, niin se saadaan täältä laitettua peruttu tilaan, eli tuohon näkyväkenttään laitetaan peruttu, ja siellä ilmoitetaankin, että perumista ei voi kumota, eli peruutusilmoitus lähetetään automaattisesti kaikille asiakkaille, jotka on hyväksyneet tuon varaustietoviestit. Näin. Ja nyt on sitten tunti merkitty perutuksi, ja sen näkee myöskin täältä, eli tuo nimi on vedetty noin yli, että se on peruttu. Sitten tässä on nämä odotuslistan viestit vielä mukana, eli kun varaus on tehty ja odotuslistan varaus vahvistettu, niin omat viestit niihin. Myöskin sitten työntekijöille voidaan lähettää viestit, eli kun uusi ilmoittautuminen tulee tai jokin peruu tuntinsa, niin osallistumisensa, niin niistä saadaan sitten sähköposti- tai tekstiviestit lähetettyä automaattisesti. Sen mä voin vielä tuossa tähän loppuun vielä vilauttaa vielä tämän, eli nyt mulla on tässä, no täällä itse asiassa näkyy toikin, että miten tämä näkyy, tämä peruttu tunti, eli huominen klassinen jouko, että tämä on peruttu tilassa, niin näkyy täällä varausnäkymässä. Ja tässä on sitten kahta eri tapaa näyttää näitä tunteja täällä listassa, eli mulla on nyt tässä ihan tulevat ryhmätunnit, eli ihan vapaasti kaikki, mitä mun kalenterissa on merkattu, niin ne löytyy täältä samasta listasta. Oletusasetus näissä varausnäkymissä on, eli jos mennään tänne ryhmätunnit varausnäkymään, niin täällä tosiaan on tämmöinen kuin näytä päivämäärä valitsin. Eli jos halutaan näyttää viikko kerrallaan noita tunteja, tämä on huomattavasti parempi näin sitten näyttää, eli viikko kerrallaan, jos niitä tunteja on viikoittain paljon, niin tämä näkymä muuttuu hieman ja silloin selaillaan sitten viikko kerrallaan, eli täällä on nyt tämä kuluva viikko 6-12.2. Ja sitten tuosta voidaan edetä seuraavalle viikolle ja nähdään seuraavan viikon tunnit, mitä on varattavissa. Ja sitä pystyy sitten selaamaan niin pitkälle, kun se on määritetty. Eli täällähän näkyy tämä kalenterin näkyvyys, että kuinka pitkälle sitä näytetään. Niin se voi olla ihan muutamasta päivästä aina 12 kuukauteen asti. Varausnäkymässä myös määritetään näitä, että näytetäänkö resurssin nimeä, eli sitä huonetta, missä se pidetään, näytetäänkö työntekijää, eli sitä tunninpitäjää, näytetäänkö varausten määrää. Eli tällaisia perusasetuksia hallinnoidaan täältä varausnäkymästä. Noin, tosiaan, tässä oli tämmöinen nopea läpileikkaus ryhmätunteihin ja kursseihin täällä Digital Bookerin puolella. Ja jos on nyt jotain kysymyksiä herännyt, niin siellä löytyy tosiaan
chat-toiminto siellä ja sinne voi vapaasti sitten kirjoittaa kysymyksiä, joita on tullut mieleen, niin mä koitan parhaani mukaan vielä tähän loppuun vastailla niihin. Jos ei kysymyksiä herää, niin niitä voi myös jälkikäteen laittaa meidän asiakaspalveluun, eli support@digitalpoker.com, niin täältä päin autella mielellään sitten teitä tunteihin ja muihinkin Digital Pokeriin liittyvissä asioissa, niin kannattaa laittaa viestiä tai soittaa meidän numeroon, niin autetaan teitä eteenpäin ongelmatilanteissa, ja jos joku jäi askarruttamaan, niin siinäkin tilanteessa niin kannattaa kysyä, niin täältä sitten vastaillaan aina parhaamme mukaan. Ja ei muuta kuin kiitos tässä vaiheessa sitten kaikille osallistuneille ja toivottavasti ollaan yhteyksissä tunteihin ja kursseihin liittyvissä asioissa. Kiitos paljon.